Mun amma lä inka kaaren anna nilstaatte loji ja näihtelän köyppäin. Ja täällä mun aikku muistelussa te muisteli tämän pirraa, kun Olaf tuli läpi koulutekennössä. Tää oli läpi ja hän oli vuolikin takkar Puolsusaamelle tjei mieltä tohko. Tää oli kuullaan, että Puolsusaamelle tjei sierra vie suht oppi tuottarisko sellulle. Ja muhtun kalorlaavus, mutta ja det gäller muussa, että sahtsin kun mun valtetta mieltä. Joo, mun loukana mun kasahtan valti just se ruhtaano maksa. No joo, tahtaskalle, ruhtaaskalle. No mun loukana että mä verteen, että kun laikohi skuutteri, mun silhän pokta skuutteri alttaan. Ja tämä muu niitä heikälle liikuta ja tahkalla sääntä vuotsi johonkin päivi. Voi etsämme heillä vuotseera ja luhte. Ja tämä mannet kaarti lusaa ja vuihkukosa. Näitä kasvatte ulaftuunakalla ostit skuuttera, mutta tämä ei mahtan edes vuotsit. Te mun tässä vuotsi ulaftuuna johkain skuutternalta. Tätkään manai puurissa. Ja te pohdimme, että mun etsin jo lohkami vuotsi tohko hyttä ja toppemi porai. Minä killoulukuun täällä nyt suoskisolkuun tahtoolla kalmas. No joo, tätkäli mieltä. Ulaftuuna viiso hiekani mai mun sidaan. Toivo mun meidän viisi muihin viisuht. No, te talkal mai vuotsaimme ja letsen lohkaan te kun etsän paat niin kun kallikin manna tähtäolaa lohkoon kotohan hyttäi. Tein kun vaan aika hei itsää puhkat muhtuma. Tai mä en skuutter tätkä voi isti sokto itsi ja mä ei joudunut kuhkin. Ei kiilis. No, näitä alkal mä jäkal vuotsaimme. Ulaftuunal vuotsaaja. Ja mun itse lohkana, mun kielä kun kappa kuulee kalka luontääruin svinget. Kun jos mun kuruhki kielä tärppällä nuolkki, tekäkä kuruh kuului. Että voidaan voi feillä. Tehdä vastuulluttarikke. No joo, näyttäkään mä näin. Puhudes ja me olimme tohkodan tänne hyttä ja tohkokalliski stora salakka huipuolivuotsit. Ja me näimme tohko. Ja tämän pottako tämän mun paarit niin valtien ulaftuuneen mä näin kohkealolussa. Tämän pottakalikin mun linkki piddossa ja mä letsin piddan. Ja rahkedis piemmu. Näitä kalmana ei puhuisi. Tää poodika toppi eli ulaftuuna nu puoli mielessä ja nu liikkui kun ole päässä noin hielu. Joo, no täällä mikäli kalka poraadit. Mun onkaan täällä muu valmis täällä johonkin peuta ja mä teko tää paljon ollut muikun kalkaikin huumaikalka. No, täällä teko jäli julkoonaaksi. No, te talkal mun konaakasta kalle me leemas mukuessa siitä sivvaakal ja kovaa muskalle teikäl konaakas ainkal seinnissä. No täällä te miel olimme padassohki ja viessuuliekkas ja oletse leemas siellä luhti ja munnekin olen tässä viesuus. Te talkalle mun alkin kuossohit pidossa. Ja laippi letsen viggan juuti hui fiina. Helt oppelle mehtistä nu fiina. Mutta kalla tälle vuodelle porraamien. Nämä takal tai mikä johkeimme porrata.
No mulla kan valtti ja porra laippi, että anta laavi porra ko pidusle. Teka laippi porra säädä vai. No Olaf tunnakka jääkää. No tällä poraimet ja poraimet. Ja det lohka munna teko. Att sonnekal huje vaimi laipai. Mutta ei sonkaan laiva kuohpalaippi porrat. Mulla on kammanni kuohpa. No tahkali kuohpu, missä on tää laipi. Mä on sahka. No mun aanuhin antakasi lohkena, että antakasi mun feillä laippi vaan. Kun mun vähän aikaa hehpä, niin mun jätä laapuhan saat.